kaikille. Nyt olisi vaihtopäivä videon tuloksien aika ja lähdetään katsomaan, että mitkä kortit sit lähtee jakoon, ja hirveä määrä tullut vaihtotarjouksia, 92 kappaletta. Tehdään silleen, että mä ensin käyn nämä kaikki läpi, katsotaan joka ikinen tarjous ja sitten sieltä karsitaan ne huonot ja parhaat jää viimeiseksi. Aloitetaan ihan järjestyksessä tästä Sundqvistista. Tästäkin ihmeen monta tarjousta tuli. Mä ajattelin, että ei tuu mitään, koska on vähän semmonen pelaaja, että ei varmasti kovin montaa houkuta. Se nyt on tästä oikeastaan ihan sama sitten, että kenet ottaa. Sharp, Ledi, Boitsak, Vermette, kolikoita. Ettei vaan kiho olisi käynyt laittaa Fraser McLarenista. McLarenin. Tuttu mies kiho joltain vanhoilta videoilta. Hudler. Hylätään tosta toi. Se nyt ei riitä, kun täällä oli parempi. Runblad ei. Ja Jonas Brodin ei, kiitos. Sitten Henrik Lundqvist. Ai, siinä on heti tullut joku trolli, en tiedä kenen lähettämä on. Onko edes kenenkään katsojan? Martin Jones. ei ehkä ihan päikseen kuitenkaan. Jack Johnson löytyy kokoelmasta, ei olisi kelvannut kyllä siltikään. Duchesne, 13 000 kolikkoa. Nelson, Ennis, Murray, Pasternak. Vaikka näille kaikille laskettaisiin tommonen 20 tonnia, niin se ei riitä siltikään. Okei, Ennis on yli 30 tonnia, mutta ei, ja multa löytyy noin 3 ensimmäistä Movemberia kokoelmista. Joten tää on vaan pakko hylätä, ei riitä. Ai. Mike Bossi. Harmi vaan, että mulla Bossi löytyy jo joukkueesta. Ai. Zadorov. Ei. Aha. No niin, koitetaan uusiksi. Jälleen kerran pätkäs toi netti. Saman tien kun aloin tätä videoa tekemään, niin netti sanoi itsensä irti. Mihin me jäätiin? Jäätiinkö me tohon Mike Bossiin? Jeff Carter, Ben Bishop. Jeff Carter mulla löytyy. On saanut kokoelmapaketista joskus. No tää ei todellakaan. Nick Ledi, Marian Gaborik ei riitä. Bjugstad, Ekblad, Klingberg, Vlasic, kolikoita ei riitä sekään. Sitten Rick Nash, 22 tarjousta. Hampus Lindholm löytyy. Duklairi ei löydy. Mutta kiitos, mutta se ei tällä kertaa nyt riitä. Pronssisopimus ei mihinkään. Sitten on Oussi ja 3 Chicagon vaihtoa.
45 000 coinsia. Nää on tosi hyviä tarjouksia, tykkään näistä, missä on laitettuna yksi Chicagon logota, tietenkin vaan niitä nyt useampikin olla, mutta siis nää on hyviä, arvostan. Ennis löytyy, kolikoita 10 tonni, ei nyt enniskään riitä kyllä valitettavasti. 57 000 Chicagon vaihto, jätetään se. Verbaatta, Pasternak. Verbaatta maksaa varmaan yksistään ja saman verran kuin nääs, joten se jätetään ehdottomasti. Gaborik pelkästään ei riitä. Komarov. No joo, ei riitä kyllä Komarovikaan, koska tää on tää 86. Ja tuolla Venäjän pakilla ei oo käyttöä, kiitos vaan, mutta ei kiitos. Nathan McKinnon 14 000. Mulla on Nathan McKinnon ja on vielä se viikon joukkue, joten tän joutuu hylätä. Bobrovski Myers. Backes Kreitsi. Tässä on kans hyvin nyt ajateltu, kun on noit Chicagon vaihtokortit, et sais sitten, jos molemmat ottais joukkueeseen, niin vaihdettua. No, ei sanota siitä mitään. Pelkkä Bobrovski. Ei. Toi on 2 kertaa tullut Bobrovski. Onks Bobrovski niin huono maalivahti kun kaikki laittaa Bobrovskia. Sitten Jake Virtanen ja John Scott. Tää on ehkä lystikkään kortti, mitä tässä NR:ssä tänä vuonna tulee. John Scottin All Stars-kortti. Ai, jätetään se. Boychuk. Kyllä mulla niitä pakkeja nyt sen verran on, että ikävä kyllä Boychukin viikon joukkue ei riitä. Van Riemsdijk, Rantanen, Sen 1500, jätetään se. Komarov 86, viikon joukkue ei riitä. No, joo, Hagelin. Taas Bobrovski. 11 000 Bobrovski saada. Siellä oli parempi. Hudler, Hagelin ja kolikoita. Niet. Hiketsarp, Luongo, Jaager. Joo. 7 tarjousta ja Rick Nash ja sitten otetaan toi McDonagh tosta käsittelyyn. No joo, just. Green. Varlamov. 16 000. Giordano. Sekin multa löytyy. Kolikoita, no jätetään. Kadri. 11 500. Kadrikin löytyy. Seabrook, Fowler. 3 tonnia. Seabrookki löytyy ja muistaakseni Fowlerikin. Joten se ei kyllä ei riitä millään. Sitten Brent Burns. Chicagon vaihto. Jälleen tämmönen tosi hyvä vaihto kyllä. Ja siinä on vielä vähän kolikoitakin. Se jätetään ehdottomasti. No tää poistetaan suoraan. 9000 Steen Callahan. Eddie Lack ei. Ei nyt riitä. No joo. Hylkääs nyt. Nathan McKinnon yksistään McDonaghiin ei riitä. Ja oikeastaan siitäkin syystä jo, että multa se löytyy, niin en sitä ota. Giordano, Lehtonen. Sitten on tuo Tsekki. Eikö se ollut Tsekkipoika? Joo. Seabrook. No toi on kyllä
on aika hyvä vaihto. Tää ei riitä. Nyqvist, Fowler. Ei. Vaikka ihan hyvä vaihto olikin, mutta ei silti kyllä. Sitten on Big Buff. Ja jälleen kerran Chicagon vaihtokortti tossa. Nää on hyviä, se jätetään ihan siitä syystä jo sinne roikkumaan. Sitten katsotaan tää Derek Stepan. Lehtonen 3,5 tonnia. 7 tonnia. 7,500. 5000. Edler, Altsner. Lander. No toi voidaan hylätä. 7 tonnia käsivamma. Ekblad, Anisimov ja 1000 kolikkoa ei riitä. Joo, ne jää nyt sinne. Sitten Keith Yandle. 3500 ja Vatanen. Miksi ei? Girardi. Black ei riitä. John Scott. Cooper 5500. Fowler 2 tonnia. Sitten on joku trolli. Kyle Turris. Klingberg 3500. Klingberg mulla löytyy joukkueesta ja Movemberina. Pominville 1351 kolikkoa. Sitten on Zara, Raymond ja 700 kolikkoa, joo. Sitten mennään tuohon Rantaseen. Tääkin oli aika haluttu kortti. Sarp ja 9000. Niin. Tää nyt ei riitä kyllä. Nelsonin Movemberi. Hossa 300 kolikkoa. Oussia 2 tonnia. Shane Doan 2000 vähän päälle. Viikon joukkuekortti. Arvosta ei ole mitään hajua. Ilari Melart ei käy nyt. Sitten on... Oho, siinähän on kolikoita. Melkein 26 000 kolikkoa. Se on aika kyllä hyvä potti, eli periaatteessa 26 000, jos melkein. No toi oli kyllä hyvä. Sitten on Puljujärvi ja Chicagon vaihto. No toi ei kyllä sit enää riitä millään, kun siellä on ollut niin hyviä tarjouksia ja pohjalla. Druin löytyy Movemberina, joten sitä ei voi ottaa. Andrei Palat, Markov ei. Nyt ihan vaan surutta karsitaan ja sitten on tuolla, niin sitä ei hyväksytä. Joo. Kaikki käytiin nyt läpi. Eipäs käytykään muuten. Sori, unohin Kesselin. Oliko Kessel sit liian kallis vai oliko vaan semmonen Movemberi, mitä kukaan ei halunnut, kun siitä oli vain 4 tarjousta. Kammaleri, Bishop, Forsberg, Kessler, 3 Movemberi. Itse asiassa aika helvetin hyvääkin Movemberi. Multa vaan kyllä löytyy Mike Kammaleri ja Philip Forsberg. Kammaleri hintakin on pyörinyt siinä jossain 100 ja 120 välissä. Bishoppi on varmasti kyllä yli 100 000, 120 000 voi olla suurin piirtein hinta. Forsberg oli viimeksi, kun selailin noita omia Movembereja, niin oli myyty 80 tonnilla, eli jos karkeasti laskee, niin ja sitten Kesslerin arvoa nyt en muista, mutta luulisin, että se on joku 30 tonnia. Ja se olisi niinku pikkusen yli.
Tää on ihan reilustikin yli 300 tonnia. 20 000 ja Johnny Hoki. Ai. Ai. Siihen on joku laittanut nyt jonkun mun lempi, tai siis mun lempipelaajan. Mikäs tää on, joku trolli taas hylkää. Ja tää oli kans. Joo, Johnny Hoki. Ai. Kesällä on ollut mulle itse asiassa pikkuinen pettymys tässä. Se ei meinannut istua tai istunutkaan mun joukkueeseen oikeastaan missään vaiheessa. Ja tykkään Johnny Hokista, mulla tosissaan se on, mutta onhan tää Johnny Hoki kyllä nyt 1 000 000 kertaa parempi kuin toi Kesseli. Ja suurin piirtein hinnatkin pyörii samoissa. Että sen vois kyllä jopa ottaakin. Eli sinne jäi nyt 2. Käytiinhän me kaikki läpi. Kyllä. Joo, kaikki käytiin läpi. Ja nyt lähdetään sitten kattoo, että ketkä näistä vie potin. On niin huono muisti, että on ehtinyt unohtaa jo. Joo. Tosta otetaan Hudler. Sinne lähtee Sundqvisti. Ole hyvä. Ensimmäinen kortti lähti maailmalle. Nyt funtsin tätä Henrik Lundqvistia tossa. Tovinia. Jeff Carter, Ben Bishop hylätään sen takia, koska Carter mulla on jo kokoelmassa ilmaispaketista tullut, joten siinä olisi vaan hirveä sählääminen sitten, kun mä rupeisin myymään erikseen Carteria, ja varmaan olisin to Bishopinkin myynyt. Niin ehkä mun on helpompi myydä sit pelkkä Henrik Lundqvist, jos mä en ota näistä kumpaakaan. Bossi mult löytyy. Oi helvetti. Ärsyttää hylätä näin hyvä tarjous. En mä voi ottaa, että bossia mulla on se jo. Ja Henrik Lundqvistia mä en oo kokeillut. Ja se olisi ihan mielenkiintoinen maalivahti kokeilla. Sitten Duchesne. Duchesne mulla on ollut aikaisemmin. Tykkään kyllä Duchesneista, mutta mulla ei oikein semmoista paikkaa kyllä. Ei Duchesnelle ole. No ei voi mitään, nyt jäi Henrik Lundqvist sitten mulle joukkueeseen. Pahoittelut siitä. Hylkää tarjous. Mutta eiköhän nämä kaikki muut tästä lähes sitten. Tää on joku uusi tarjous, Landeskog. 13 tonnia. Oussie 45 tonnia. Tässä olisi kyllä niin paljon noita kolikoita. No okei, tossa olisi vielä enemmän. Verpaatta, Pasternak. Tää on kyllä tosi hyvä. Tää ei riitä. Siinä on nyt niin paljon parempia tarjouksia. Vaikka tää onkin hyvä tarjous, mutta David Backes on ehkä vähän liian semmonen hidas, joten mä joudun hylkäämään tän ihan siitä syystä. Ketäs täällä oli? Jake Virtanen, John Scott. Ei me kyllä tänään oteta John Scottiakaan. Sitten tänne jäi tää Van Riemsdyk, Rantanen, sen. Vaikka tääkin on hyvä tarjous, mutta aika tyhmä olisi toisaalta ottaa Rantanen uudestaan, koska se
just lähtee tässä pois, joten tääkin hylätään. Ja 4 olisi nyt jäljellä. Tossa olisi niinku suoraan oikeastaan toi Rick Nashin arvo heti. Koska sehän on tommonen joku 60 000 suurin piirtein. Katsotaan nyt se vielä tosta. No niin, tasan 60 tonnia. Eli se menisi melkein niinku päikseen siinä. Mutta kyllä me otetaan nyt Verbaat ja Pasternak. Tää on näistä kaikkein parhain ainakin mun mielestä. Hyväksytään tarjous. Ja sinne lähtee nyt Rick Nash. Sitten sen jälkeen otetaan tuosta toi Derek Stepan ja mitäs täällä oli? No me otetaan tästä vaan noin kolikot. Stepanhan on arvokkaampi kuin toi, mitä mä nyt painan, on arvokkaampi 10 tonnin, joten se nyt tulee lähtee siis toi Stepan nyt alennuksella jollekin. Siitä noin Nikolishin ja 7500 Stepaniin. Kiitos. Sitten Jandle. Mitäs täällä Jandlessa oli? Joo. John Scott. Zara. Pominville, Turris, Fowler. Kyllä me otetaan toi Zara. Ei mulla sille niinku mitään käyttöäkään oo, mutta no. Se otetaan nyt silti. Sitten otetaanko toi McDonagh. Tästähän oli tosi hyviä tarjouksia. Täällä on varaamista valita. Bufflin Burns. Kadri ei riitä tällä kertaa. Eikä myöskään Varlamov. On kokeillut, en tykännyt. Giordano on mulla ilmaispaketista tullut, joten se hylätään. No oikeastaan tääkin voidaan hylkää ihan siitä syystä, vaikka onkin ihan älyttömän hyvä tarjous, mutta Giordano on jo, ja on myös Seabrook ja Lehtonen. Eli tänne jäi nyt nää 2. Bufflin Burns. Kyllä me otetaan iso Brent. Noin. Sitten. Jätetään toi Kessel viimeiseksi, koska siinä mulla on nyt kaikkein eniten vaikeuksia päättää. Sharp, Nelson, Hossa, Oussie, Saint-Doan. Tossa olisi noita kolikoita. Tarvis kyllä kolikoita. Puljujärvi. Joo. Mä otan ihan puhtaasti tän suoraan alla kolikoilla, niin pelaajille ei oo käyttöä, mutta kolikoille on. Noin, sinne lähti Rantanen. Ja sitten viimeinen. Meidän on aika hyvästellä Kessel, mutta kumpi me otetaan? Kammaleri, Bishop, Forsberg, Kessler, White, Johnny Hokia 20 tonnia. Johnny Hoki. Mikäs on Kesselillä ollut viimeinen myynti? Häh? 300 tonnia vaan. Onkohan nyt toi Ovechkinin merkkipaalu sekoittanut ihmisten päätä, kaikki myy nyt äkkiä pois korttejaan? En tiedä. Kyllä mun on pakko ottaa toi Johnny Hoki, koska mulla on jo Kammaleri ja on Forsberg. Joo. Enkä mä voi hylätä Johnny Hokia. Mä en voi hylätä, en varsinkaan näin hyvää Movember-tarjousta, joten sinne lähtee nyt sitten Kessel ja Johnny Hoki tulee.
Kesselin tilalle hyväksytään vaihtotarjous näin. Joo, Henrik Lundqvist nyt jäi, mutta ei mitään, mä kokeilen sitä tossa heti kun toi aika on loppunut, ellei siihen nyt vielä jotain tuu, mutta tuskin. Joo, ei mitään, kiitos kaikille kun osallistuitte ja mä yritän mahdollisimman pian järjestää taas uuden, koska tää sai niin paljon nyt noita tarjouksia ja näin, ja oli tosi hyviä tarjouksia. Mulla on tossa noita pakkoja vielä, mä hetken kuluttua avaan ne paketit, mä nyt laitan eka tän videon pihalle ja nähdään kohta pakkoja avauksessa. Morjes. Vaan kaikille. Nyt olisi vaihtopäivä videon tuloksien aika ja lähdetään katsomaan, että mitkä kortit sit lähtee jakoon, ja hirveä määrä tullut vaihtotarjouksia, 92 kappaletta. Tehdään silleen, että mä ensin käyn nämä kaikki läpi, katsotaan joka ikinen tarjous ja sit sieltä karsitaan ne huonot ja parhaat jää viimeiseksi. Aloitetaan ihan järjestyksessä tästä Sundqvistista. Tästäkin ihmeen monta tarjousta tuli. Mä ajattelin, että ei tuu mitään, koska on vähän semmonen pelaaja, että ei varmasti kovin montaa houkuta. Se nyt on tästä oikeastaan ihan sama sitten, että kenet ottaa. Sharp, Ledi, Boitsak, Vermette, kolikoita. Ettei vaan kiho olisi käynyt laittaa Fraser McLarenista tai Clarenin. Tuttu mies kiho joltain vanhoilta videoilta. Hudler. Hylätään tosta toi. Se nyt ei riitä, kun täällä oli parempi. Rundblad ei. Ja Jonas Brodin ei, kiitos. Sitten Henrik Lundqvist. Ai, siinä on heti tullut joku trolli, en tiedä kenen lähettämä on. Onko edes kenenkään katsojan? Martin Jones. ei ehkä ihan päikseen kuitenkaan. Jack Johnson löytyy kokoelmasta, ei olisi kelvannut kyllä siltikään. Duchesne, 13 000 kolikkoa. Nelson, Ennis, Murray, Pasternak. Vaikka näille kaikille laskettaisiin tommonen 20 tonnia, niin se ei riitä siltikään. Okei, Ennis on yli 30 tonnia, mutta ei, ja multa löytyy noin 3 ensimmäistä Movemberia kokoelmista. Joten tää on vaan pakko hylätä, ei riitä. Ai. Mike Bossi. Harmi vaan, että mulla Bossi löytyy jo joukkueesta. Ai. Zadorov. Ei. Aha. No niin, koitetaan uusiksi. Jälleen kerran pätkäs toi netti. Saman tien kun aloin tätä videoa tekemään, niin netti sanoi itsensä irti. Mihin me jäätiin? Jäätiinkö me tohon Mike Bossiin? Jeff Carter, Ben Bishop. Jeff Carter mulla löytyy
Olen saanut kokoelmapaketista joskus. No tää ei todellakaan. Nick Ledi. Oi helvetti. Ärsyttää hylätä näin hyvä tarjous. En mä voi ottaa tätä bossia, mulla on se jo. Ja Henrik Lundqvistia mä en oo kokeillut. Ja se olisi ihan mielenkiintoinen maalivahti kokeilla. Sitten Dusein. Dusein mulla on ollut aikaisemmin. Tykkään kyllä Duseinista, mutta mulla ei oikein semmoista paikkaa kyllä. Ei Duseinille ole. No ei voi mitään, nyt jäi Henrik Lundqvist sitten mulle joukkueeseen. Pahoittelut siitä. Hylkää tarjous. Mutta eiköhän nämä kaikki muut tästä lähes sitten. Tää on joku uusi tarjous, Landeskog. 13 tonnia. Oussia 45 tonnia. Tässä olisi kyllä niin paljon noita kolikoita. No okei, tossa olisi vielä enemmän. Verbaatta, Pasternak. Tää on kyllä tosi hyvä. Tää ei riitä. Siinä on nyt niin paljon parempia tarjouksia. Vaikka tää onkin hyvä tarjous, mutta David Backes on ehkä vähän liian semmonen hidas, joten mä joudun hylkäämään tän ihan siitä syystä. Ketäs täällä oli? Jake Virtanen, John Scott. Ei me kyllä tänään oteta John Scottiakaan. Sitten tänne jäi tää Van Riemsdijk, Rantanen, sen. Vaikka tääkin on hyvä tarjous, mutta aika tyhmä olisi toisaalta ottaa Rantanen uudestaan, koska se just lähtee tässä pois, joten tääkin hylätään. Ja 4 olisi nyt jäljellä. Tossa olisi niinku suoraan oikeastaan toi Rick Nashin arvo heti. Koska sehän on tommonen joku 60 000 suurin piirtein. Katsotaan nyt se vielä tosta. No niin, tasan 60 tonnia. Eli se menisi melkein niinku päikseen siinä. Mutta kyllä me otetaan nyt Verbaatta ja Pasternak. Tää on näistä kaikkein parhain ainakin mun mielestä. Hyväksytään tarjous. Ja sinne lähtee nyt Rick Nash. Sitten sen jälkeen otetaan tuosta toi Derek Stepan ja mitäs täällä oli? No me otetaan tästä vaan otetaan noin kolikot. Stepanhan on arvokkaampi kuin toi, mitä mä nyt painan, on arvokkaampi 10 tonnin, joten se nyt tulee, lähtee siis toi Stepan nyt alennuksella jollekin. Siitä noin Nikolishin ja 7500 Stepaniin. Kiitos. Sitten Jandle. Mitäs täällä Jandlessa oli? Joo. John Scott. Zara. Pominville, Turris, Fowler. Kyllä me otetaan toi Zara. Ei mulla sille niinku mitään käyttöäkään oo, mutta no. Se otetaan nyt silti. Sitten otetaanko toi McDonagh. Tästähän oli tosi hyviä tarjouksia. Druin löytyy Movemberina, joten sitä ei voi ottaa. Andrei Palat, Markov ei. Nyt ihan vaan surutta karsitaan ja
sitten on tuolla, niin sitä ei hyväksytä. Joo, kaikki käytiin nyt läpi. Eipäs käytykään muuten. Sori, unohin Kesselin. Oliko Kesseli sit liian kallis vai oliko vaan semmonen Movemberi, mitä kukaan ei halunnut, kun siitä oli vain 4 tarjousta. Kammaleri, Bishop, Forsberg, Kessler, 3 Movemberi. Itse asiassa aika helvetin hyvääkin Movemberi. Multa vaan kyllä löytyy Mike Kammaleri ja Philip Forsberg. Kammaleerin hintakin on pyörinyt siinä jossain 100 ja 120 välissä. Bishoppi on varmasti kyllä yli 100 000, 120 000 voi olla suurin piirtein hinta. Forsberg oli viimeksi, kun selailin noita omia Movembereja, niin oli myyty 80 tonnilla, eli jos karkeasti laskee, niin ja sitten Kesslerin arvoa nyt en muista, mutta luulisin, että se on joku 30 tonnia. Ja se olisi niinku pikkusen yli, sitä on ihan reilustikin yli 300 tonnia. 20 000 ja Johnny Hockey. Ai. Siihen on joku laittanut nyt jonkun mun lempipelaajan. Mikäs tää on, joku trolli taas hylkää. Ja tää oli kans. Joo, Johnny Hockey. Ai. Kessellä on ollut mulle itse asiassa pikkuinen pettymys tässä. Se ei meinannut istunutkaan mun joukkueeseen oikeastaan missään vaiheessa. Ja tykkään Johnny Hockeysta, mulla tosissaan se on, mutta onhan tää Johnny Hockey kyllä nyt 1 000 000 kertaa parempi kuin toi Kesseli. Ja suurin piirtein hinnatkin pyörii samoissa. Että sen vois kyllä jopa ottaakin. Eli sinne jäi nyt 2. Käytiinhän me kaikki läpi. Kyllä. Joo, kaikki käytiin läpi. Ja nyt lähdetään sitten kattoo, että ketkä näistä vie potin. On niin huono muisti, että on ehtinyt unohtaa jo. Joo. Tosta otetaan Hudler. Sinne lähtee Sundqvisti. Ole hyvä. Ensimmäinen kortti lähti maailmalle. Nyt funtsin tätä Henrik Lundqvistia tossa. Tovinia. Jeff Carter, Ben Bishop hylätään sen takia, koska Carter mulla on jo kokoelmassa ilmaispaketista tullut, joten siinä olisi vaan hirveä sählääminen sitten, kun mä rupeisin myymään erikseen Carteriin, ja varmaan olisin to Bishopinkin myynyt. Niin ehkä mun on helpompi myydä sit pelkkä Henrik Lundqvist, jos mä en ota näistä kumpaakaan. Bossi mult löytyy. 3 tonnia. Seabrookki löytyy ja muistaakseni Fowlerikin. Joten se ei kyllä riitä millään. Sitten Brent Burns. Chicagon vaihto. Jälleen tämmönen tosi hyvä vaihto kyllä. Ja siinä on vielä vähän kolikoitakin. Se jätetään ehdottomasti. No tää poistetaan suoraan. 9000 Steen Callahan. Eddie Lack ei nyt riitä. No joo. Hylkääs nyt.
Nathan McKinnon yksistään McDonaghiin ei riitä. Ja oikeastaan siitäkin syystä jo, että multa se löytyy, niin en sitä ota. Giordano Lehtonen. Sitten on tuo Tsekki. Eikö se ollut Tsekkipoika? Joo. Seabrook. No toi on kyllä on aika hyvä vaihto. Tää ei riitä. Nyqvist, Fowler. Ei. Vaikka ihan hyvä vaihto olikin, mutta ei silti kyllä. Sitten on Big Buff. Ja jälleen kerran Chicagon vaihtokortti tossa. Nää on hyviä, se jätetään ihan siitä syystä jo sinne roikkumaan. Sitten katsotaan tää Derek Stepan. Lehtonen 3,5 tonnia. 7 tonnia. 7,500. 5000. Edler, Altsner. Lander. No toi voidaan hylätä. 7 tonnia käsivamma. Ekblad Anisimov 1000 kolikkoa ei riitä. Joo, ne jää nyt sinne. Sitten Keith Yandle 3500 ja Vatanen. Miksi ei? Girardi. Black ei riitä. John Scott. Cooper 5500. Fowler 2 tonnia. Sitten on joku trolli. Kyle Turris. Klingberg 3500. Klingberg mulla löytyy joukkueesta ja Movemberina. Pominville 1351 kolikkoa. Sitten on Zara, Raymond ja 700 kolikkoa, joo. Sitten mennään tuohon Rantaseen. Tääkin oli aika haluttu kortti. Sarp ja 9000. Niin. Tää nyt ei riitä kyllä. Nelsonin Movemberi. Hossa 300 kolikkoa. Oussia 2 tonnia. Shane Doan 2000 vähän päälle. Viikon joukkuekortti. Arvosta ei ole mitään hajua. Ilari Melart ei käy nyt. Sitten on... Oho, siinähän kolikoita. Melkein 26 000 kolikkoa. Se on aika kyllä hyvä potti, eli periaatteessa 26 000, jos melkein. No toi oli kyllä hyvä. Sitten on Puljujärvi ja Chicagon vaihto. No toi ei kyllä sit enää riitä millään, kun siellä on ollut niin hyviä tarjouksia ja pohjalla. Marian Gaborik ei riitä. Bjugstad, Ekblad, Klingberg, Vlasic, kolikoita ei riitä sekään. Sitten Rick Nash, 22 tarjousta. Hampus Lindholm löytyy. Duklairi ei löydy. Mutta kiitos, mutta se ei tällä kertaa nyt riitä. Pronssisopimus ei mihinkään. Sitten on Oussia ja 3 Chicagon vaihtoa. 45 000 coinsia. Nää on tosi hyviä tarjouksia, tykkään näistä, missä on laitettuna yksi Chicagon logota, tietenkin voi niitä nyt useampikin olla, mutta siis nää on hyviä, arvostan. Ennis löytyy kolikoita 10 tonni. Ei nyt Enniskään riitä kyllä valitettavasti. 57 000 Chicagon vaihto, jätetään se. Verbaatta, Pasternak. Verbaatta maksaa varmaan yksistään ja
saman verran kuin nääs, joten se jätetään ehdottomasti. Gaborik pelkästään ei riitä. Komarov. No joo, ei riitä kyllä Komarovikaan, koska tää on tää 86. Ja tuolla Venäjän pakilla ei oo käyttöä, kiitos vaan, mutta ei kiitos. Nathan McKinnon 14 000. Mulla on Nathan McKinnon ja on vielä se viikon joukkue, joten tän joutuu hylätä. Bobrovski Myers. Backes Kreitsi. Tässä on kans hyvin nyt ajateltu, kun on noit Chicagon vaihtokortit, et sais sitten, jos molemmat ottais joukkueeseen, niin vaihdettua. No, ei sanota siitä mitään. Pelkkä Bobrovski. Ei. Toi on 2 kertaa tullut Bobrovski. Onks Bobrovski niin huono maalivahti kun kaikki laittaa Bobrovskia? Sitten Jake Virtanen ja John Scott. Tää on ehkä lystikkään kortti, mitä tässä NR:ssä tänä vuonna tulee. John Scottin All-Stars-kortti. Ai, jätetään se. Boychuk. Kyllä mulla niitä pakkeja nyt sen verran on, että ikävä kyllä Boychukin viikon joukkue ei riitä. Van Riemsdijk, Rantanen, Sen 1500, jätetään se. Komarov 86, viikon joukkue ei riitä. No, joo, Hagelin. Taas Bobrovski. 11 000 Bobrovski saada. Siellä oli parempi. Hudler, Hagelin ja kolikoita. Niet. Hiketsarp, Luongo, Jaager. Joo. 7 tarjousta ja Rick Nash ja sitten otetaan toi McDonagh tosta käsittelyyn. No joo, just. Green. Varlamov. 16 000. Giordano. Sekin multa löytyy. Kolikoita, no jätetään. Kadri. 11 500. Kadrikin löytyy. Seabrook, Fowler.